No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa on viikkokatsaus 245 ja tällä viikolla on tullut kirjoitettua niin biisin lyriikkaa kuin sit ihan muuta kirjoittamista myös, lähinnä riimiä. Ja tätä on tullut tehtyä noin varmaan vähän päälle 20 tuntia tällä viikolla. Sitten räppäämistä ja kävin kanssa freestyle-räppäämisen eilen luonnossa ja siitä inspiroitu muutamia unia myös. Sitten olen nyt yrittänyt tutustua tämmöiseen asiaan kuin miksaamiseen tuossa videon tuotannossa. Eli nyt kun mulla alkaa olla, niin mulla on paljon ääniraitoja mun videoissa, niin se alkaa menee hankalaksi, että miten ne saa kaikki, miten ne saa kaikki mätsää niin kuin tavallaan volyymitasolta ja muilta, että siihen pitää keksiä joku hyvä ratkaisu käytännössä, eli äänimiksaamiseen, koska mä oon panostanut niin kuin videopuoleen, mä oon panostanut siihen niin kuin vaatetuspuoleen, sitten mä oon panostanut tuohon valaistukseen ja sitten kans niin kuin tuohon ääneen nytte. Ja ei se ääni ole vieläkään niin kuin sillä tasolla, mihin mä haluaisin se tavallaan viedä, mutta mä ajattelin, että seuraava vaihe olisi toi miksaaminen sitten, johon kannattaa panostaa. Eli siihen, että saa ylipäätänsä noiden videoiden ja kaiken munkin sisällä, mitä mä teen, niin ääniraidit periaatteessa sellaiseksi, että ne kuulostaa hyvältä tai siis niin kuin selkeältä ja tasapainoiselta, miltä tahansa laitteelta kuunneltaessa. Mitä mä tajusin tänään on se, että jos mä miksaan tommosilla kuulokkeilla, niin kun mä oon sattunut tuossa olemaan, niin on silleen, että toi esimerkiksi musiikki, niin se kuulostaa paljon hiljaisemmalta sitten niin kuin käytännössä jostain toisesta äänilaitteesta kuunneltuna. Eli kun sitä sanotaan, että nämä kuulokkeet on nyt hyvät miksaamiseen, niin mä ainakin siinä pystyn toteamaan, että se ei ole kyllä älttämättä kyllä ihan totta, että silleen. Mutta en mä osaa tosta sitten sanoa, että mikä on niin kuin oikeastaan hyvä ratkaisu. Ylipäätänsä mua vähän vituttaa se tapa, jolla mä nyt joudun tekemään tätä meidän prosessia tässä. Mun mielestä se tähän vitun juttuun, mitä mä yritän tehdä, ei olisi keksitty hyvää ratkaisua vielä. Sitten mä viime aikoina olen kuvannut lähden käsivaralta noita videoita, en ole jaksanut mennä tonne kauemmas ainakaan tripodien kanssa. Lisäksi mä oon kuvannut aika paljon yöllä, mä oon yrittänyt saada hienoja valaistuksia myös metsässä ja se on ollut ihan kiva juttu kanssa, mutta käytännössä viime aikoina on tehnyt tämmösiä videoita, joissa ääniraidat ja sitten noi videot on erikseen tehty ja sitten loppujen lopuksi kaikki on yhdistetty vähän niinku se on palapeli sitten ja sitten kun mä oon vielä noihin kirjoittanut noit käsiksiä, niin yhteensä tollasen 3 minuutin videoon on sitten saattanut mennä niinku lähinnä koko päivä silleen hommaa, joka on tietenkin, tai ainakin 8 tuntia hommaa, joka ei sinänsä on niin hirveän kiva juttu toisaalta meikälle, mutta toivottavasti siitä joillekin katsojille on jotain iloa ja näin. Mutta on se vittumaista tehdä siinä määrin tuommoisella lähes ilmaiseksi tätä juttua, jos miettii miten paljon siihen menee hommaa. Mutta se on ainakin tässä vaiheessa, mutta onneksi on tullut vähän lisää tilaajia ja katsontakertojakin on alkanut niin kuin näihin videoihin tulemaan silleen siinä määrin, että en olisi osannut odottaa, että silloin kun aloitin tämän projektin, että näin käy. Tälleen voisin ehkä luonnehtia tämän kokonaisuuden, jota olen nyt tässä työstänyt 245 viikolla. Ja näin, kiitos, että kuuntelitte.